Boris, Boris. Mona male Inger Maria Gaup Eira. Monen Dafter, the Pesami Alla Skolas. Jadelen Baragan Outidit. Oahpoit, Arbeverulas Mahto Birra, Japazodalo Birra. Mas Arbeverulas Mahtos, Gertjalit Oahpoit, Arbeverulas Mahto Teoreta Lachet, Jamot, Dokumenteret Arbeverulas Mahto. Por en baby, munen ges Ravdna bir Maria Eira Sara, munen dofte grad stipendiat de Sámi alla skolas, ja modus kan fatale Sámi piemmo vogala gat, mas mun gora hala whatsapp lacha mahto, nuova ma birra ja bohtu birku birra. Alkos, mai halli den hukma vähä muhtun tehallas tohpagi birra, Mai ti, kert algalga betan skulla vadzit, perre seit taudat, ko digastalla bet harbe virulas mahtu birra. Mahtu, mille mahtu? Mahtule muhtun joavku tuottavuola ikmadus, ma joavku geavaha lahtema juujuhusan sikki altsas ja mai mille siin birra. Mahtule sikki teoreettalas, ja praktikkalas. Tästä tulee arbevirullas mahtu. Saamikilli arbevirullas mahtu doaballe hui kompleksa doaba. Tällä hui vattis doaba. Tän taafus, että sistis tuolla doudomärkit. Ollu doudomärkit, ma chilikii toahpaga. Toahpaga hämjälpa mahtu. Arbevirullas ökologalas mahtu. Le tauja käyvähuvan synonyyman arbevirullas mahtui. Täällä on aitnibehtet ohto definisiona, millä arbevirulas mahtuu. Ja tämän definisiona lähtee mainimusaikit, emme alma tutkit käyvähän chiliket, millä arbevirulas mahtuu. Ja tällä ahtelas raadi permanentta asevaldit, kellet kohti tuohon vihtenblogissa tämän challan. Aikon vähän tatsaa tämän verran. Arbevirullas mahtuulle systemaattalas vuokki, mojuttasit ja tiehtit tälle hahkojuvon ja käyvähuvon fenomeeneja fagarastidäji biologalas, fysiologalas, kulttuurilas ja kielalas vuokalla kaitsala. Arbevirullas mahtuu oamastit siikätän rahkadan, Tauja kollektiivolatsat ja tähän johkuittaa siis. Arbevirullas mahtuu Oudenbukta ja Fjordovo äämialma kieleit tjada, tähän kieleikun. Tällä mahtuu tjokkaldat, millä raakaduvon ja aasahuvon kulttuurilis praksisain, äällima vaasahusaikun, massa viittis ja maankapuolva observasunnat vaasahusa ja mahtut. Tämä mahtuu oudanahtojuvon, tarkistuvon, tuhahi ja kichala ja oudana ain älliin prosessin. Masagulla tämä oudalla hahkojuvon ja mi pohtaikis hahkojuvon. Ja tämä fjordovo polvas pulevi. Arbevirullis mahtuu juujuha sihki vuugi ja tiehtit, tieduit prosesseja ja mai tiedui haasipirra. Tällä systemaattilas vuokki, jutsi ja tiehtit, millä dynaamalas, huksijuun vaasahusai huodul ja heivehuvun reutatusai. Arbevirullas mahtuu, se tjetnilis mahtuu, käyvähuvun faagasurki rasta, nuko biologia, fysiikka, kulttuuri, kiela ja nuu ain. Tätä ja arbevirullas mahtuu luondule faagasurki rasti, Mas läht, mai olu faagasurki ja olu mahtuvuodut. Arbevirullas mahtuulle mai ollislas ja holistalas mahtu, mille aashuvun ja oudanahtujuvun päivällas toimitsada. Tauja praktiikkalas tilin, ma tahpa huvi jägi aikki aashihuodul. Te saatte vel asiaa, että kielät le huidehalatsat arbevirullas mahtu oktavuodas. Tänne kun taht, Le tehallas, että verrahat mahtuja. Ja mahtut
spätjälasta jo voi kielain ja dohpakin, ma kuulle hieskuudek praksisita. Täällä on vielä tatsat, joita mahtu vuokaa takaisin. No kun taas on aina, niin pehti, että te chillikin juuva millään mahtuvuokaudet. No tälle mahtuvuokaudet otsti siihenkin mahtu ja mahtuelementtä struktuurit, sierra mahtuvuoduit ja leikkaskavuodit. Mahtuvuokaudet praksisat ja rytinnat, marahkadit, isket, kulhallet ja keavahit mahtuit. Ja tässä mä saan mitkäänet visunnit, arvuit, sosiaaloktovuodet, fatmodynamiikkaat, nuko oassin määräusvaltimis. Mahtosysteemme ja kun meit siikällä rahkata mahtuit, tai hakentat, tai kun praksisat, aasuhusam organiseeri mahtu, rahkata ja fevrodi ja käyvahin mahtu. Kun alkaa Oudanbuktit, emialmut, Oudanbukt holma mahtu, millä rahkata on Oudanahtun vissis faagasurkis. Te taitta kun maittai arbevirullas mahtu oktavuodas eskudeke surkki faagakielet. Nuohte mahtu ja kiella lehoutstahtu juvun. Ja nu ferehtii haalo kielahallo juvut ohtas. Te taalven luopas aaliantatjat anhatjat emialma mahtu vuokalakai pirra ja mahtusysteemi pirra. Emialma mahtu vuokalakai lä vuokalakat mait emialmut. Mä jäämme almoko kevohit ja mä huodun le paikki, aiki. Ja mä sistis tol haasimma kul kulttuuri ja birrasi. Ja mä olen fjöruduvun puolvaspulvi. Tässä lähe äärenomais vuogit mot diehtit, tohkehit ja dokumentaire mahtu. Ja legitimertan. Niego automärkadihte tiedosurkkit ja äära mahtosysteema tahket. Lassin vel let edges faagagielat, mal tehalat äämi alma toimin. Joo, mun te jo askan chilike, että saami paljon äälahusa pistevas modella, jonka aitni pehtetään taas. Paljon äälahus outsta ällin vuogi, mille sihke haastaläädji ja märkäsahti, ja semmas antaa buori ja divras ällima olomuja. Paitso äälahus le arhtelaskuvlu äälahus, mille da ontologis huoltuduvan. Ta otsta pistevas auhkastallama, tavvigovluin, main vuokkasatsile, ta tjohkijuvan mahtu, puolvas pulivi, mille oudanan ja heivuhuvan tahkadagaja. Ta mahtu, tälle tjannon paitso äälmukitta ja sin kiilli, ja sin kiella pokte si olahi teidän mahtu. Kiella tahka saanit ja tohpaki mahte jatnasi sin parkkuja. Mahtu vuodu siis toalu le fevriduvon tai he vuoduduvon osie ma houttasti saami poatealahusa ma saa kuulle mahtuprosessat, imardusat, kosmologia ja arvot jatnon ohtaskas pohtui. Äälahusa heivähäämmäi, tän ellui, potseikkaditta, perrasitta, paikkitollui ja mei siiti. Täällä ohtsi vuodu, ma outtisti pistevas ja mankka päällä haakkastalla ma eskuudekke rikkotakain, ma lähjahkasatsin. Tää ohtsi vuodu läht mahtovuodu, potsosaamelas, siitä vuodu, vuodoimardus, ällovuodu, märkkävuodu, paikkivuodu ja birkenvuodu ja voikahuohtavuodu. Täällä tämä raama äftut, mutta tämä on ja käyvähuvui koko ajan chilikit jeskuudekki oosihtan pistevas puhuttu äälahusas. Taas aikon chilikit oudamärkän ofta mahtuvuokalaga, mi koska mahto muhtaga ja jeenia mahtuvuokalaga pirra. Ahte millä saami mahtuvuokalat muhtaga ja jeenia pirra. No kun aitni tämän kovas, te aitni hatte muhta kristallat,
ta själgaite go diamantet mohtegis. Ja vielä dahmait tauja olmus aina. Kole olokun mohtegis. Mohtajan mit mohta läärän amas fenomena. Go ja go daset ollu mohtaslaajat mal hui eskuilaganat. Muohtele dahmi saata ääruhit ällima ja jaamima. Muohta vaihkuuha joko häjustilli tai jää puridillai. Oudo märkä tihte tseäutsit. Tahta koskaan voi taittaa kä tarpsit äälihit, edjaset ellit, muohta maimis, nuoko pasotuallu. Kuhkaudal moderna tiehtäga te ämialmokat lähoudanahtan edjaset mahtuvuukit tasaamut tseäutsit kalamaa kouluin. Puot ällin muohtamajin, missä vaihkuhuo tässä mai talvipukta. Muohta jäännämän alde, muohta kouhtsas, man ollulle muohta, kassaa muohta, tiimis ja garraa muohta, muohta kärtit. Mä olin heskuutakin vaihkin, tämä määrini, mua pootsu, nakuta koivu muohtaka, voi päässä pietmuratsai. Arktalla sämialmokat. Nuko patsolomot lämahti ja tiehti muhtaga ja jenjabirra tehallast säältsimma tihte. Muhtale aalo lämmasan vuodeaktu sin johti jällimi ja kuodohämmai. Maailmi kalmakouluin lämuhta äänaman alde kahtsi ohtsi maanu jagis. Ja tahiesalts muihtala man vaihkuhädjata lä jällimi. Taas muistelen vihta faktuurimmal tehalatset kuodohämmäs talveäännämin, tehdäkö muohta läännännöltä. Tämä vuostostelle kohtuun, että muoht puhutsu päässä äännämäratsi, muohtaka tjala. Nubbille suotsi, muoht puhutsu päässä livvadit ja makkar suojita hoitsu. Kolmalle taht muohkoasta lihkadit. Kun oudomärkät itse nukutaan kolmakovas ruukalla ja johtimme. Neljälle mun vuohtis saattaa muohtadili ja mun vuohtaa luottit. Ja te saattaa arvostella, että mun tee engalka parakat, tehdä mun engalka kuolohit. Ja ne viidalle oinit, että makar oi mulle, no oi nako buures. Tämä mainia kalka parakat. Taittaa asia, mä täällä taas, että kovan. Teitellä hui ollut äärenomais saanit. Mä oon saakastella, tei pirra, nuko kuohtumma. Mä ei feta, kun kalka saakastella, tei pirra, nuko kuohtumma pirra. Tässä rikkis muohta terminologia, missä päätselästä patosaami muohta mahtuu. Ja tämä kohtuun tilalla suodamaan lähtäälevät. Tästä kun vähän muistelit tämän rikkis terminologia birra. Koudakäinnus, kun meillä täällä, toppi käyvät patsaamilla, että onnimus kolme juuri kahdeksan blokkain muuta tuohpaa päivällä sporkkus. Ja täällä on alle tuoda hivuudet. Tämä muohta tuohpaa, että chilikin heskuudella on muohtakit ja jienit. Muohtadillit ja teitä kuuluvat prosessit. Hoidaan ja chilikin juuva kohti mahtuvuokis, siksi patsotallofaaga ja muohtafysiikka mahtuin. Kuulla hallat mahto, faaga mahtu, faaga kielen. Le ääni kaipitään, kun saakastellaan taapalliskielen. Kuulla hän siskaltas faga kuulohallan le hui tehalas. Ta kuulohallan hui efektiiva, ko patsu parikin nanu mahtu ja imadus taitta asia. Mitä kahat kuulohallan manna hui njoutsilit. Taas olen buktan ohta ouda märka. Ja tällä tätä saami muohta saanis kaava. Mä saa juskalkan chilikin taan engelskilli. Mä saa mun tarppuhan, että kuoktelogi kuokte saani. Oudelta, että muistella, missä kaavalle.
Både samlet stodet den enkel sani, mot enkel skille de fyrtke av hik gokte lukk i gokte sani. Da tjai jeg at både dalo sagastelle mal hoi effektiva, gå i dar på starpsmett om i kjelliget sani sist dalo. Både samlet tjøytnet, jeg halte seg måttega gofte perspektivas. Da sa han her skulle laga mat, og jeg nogen namo hin måtte fysikka, ja mai edeset arbeviðurlas mahtu elu ökologia dafus. Nu at mohta dopagin, det her mohta mahtus, ledakar multifagalas ja holistalas ikmarus mohtagis, das mille mo elu dafus ja gohtum nätnämi hoktavuudas. Mohtun dain dopagin, ma letse mai me moneski chaihin, tai saata bohtstahti riikkaikaskasas muotoklassifikaation. Ja tältä klassifikaation mä määrin muokalga muototutkamis chilikin ja observeer muotaga. Tämä aikon chaihi tuossa ofta ouda märkä ofta muotokristallas. Ja tämä muotokristalla tämän kohtuu tälle saamekilli seänjäs. Ja mun mielestä tällä tämä tjabbaamus kristalla, mä oon läge puh muotokristallit kaskas. Vad samlar chille sänjas hui te halas muhtas laje. Sänjas jos mun chille gem makka da lä. Sänjas rova korne laga muhta hui lahka ätnama botnis muhtagis. Vad samlar chille gi ha kol lämmas hui bola stalvit. Te sänjas processa te he sänjun. Reuda da garra muhtaga dikma muhtan. Si muisteli hako säännäsle delle borre kohtun. Ja säännäs maittai borre da kohtuma. Vatsu adzi tiht tanahte, kolle bonne muhtele säännäs. Delle pohtsui huijallekki kaivu piemuratsai. Si maittai tjelki hat säännäs lakan muhtemi jolani sudda. Oudo märka tihte, ko haali da sudda di rainas tjadzi. Tehe kaafi vussat. Sänjas muhtale botnis nukutatsen, ta muhtale hui säggi ja purida pohtso ällin dili. Taht sänjas saamegilli, tässä maittai toppetan muhtaklassifikasjonen sierra namma. Ja tämän namma on aitnivet tie huolemusas, no tälle depthor. Joo. Joo, tämä on mun jälkeen nuppi mahtuva kaada kabirra. Ja tässä saa pohto juovama ja pohto pirkku birra. Pohto pirku le tervasles. Ja tässä saa A ja B ja E-vitamiinit. Tässä saa rotti ja selena. Ja me herää auttaa siinä mei korutarpeessa. Pohto pirkulle me herää namastimis. Ja pohto tehki taholaa hittan rieftis pH-taasi huijolanit. Tiedellä skaalt pohtupirkku pirraalle äänäs biologalle speeli chilikin. Ja ta kautta onnan tiedellä dokumentaasu näin saami systeemi pirra. Pohtupirkku saa ahkastella mankalatse. Ja tässä on olun jalka piemmuit rahkati. Mutta puhutu iltuus on viemmu. Puhutu adamme autna sinun kun pikta siitä ja äära autna siitä mait olot mut arpusit. Ja tälle mait teh olot mut fiurun. Kun kallik pirik tappi näin tavi kalatma kummin. Puhutu alma kalli haikki tjala ahkastallan pohto ja tahain tahkitan. Ja ellu le aalo kouttajis puhutu talo perrysis. Ja mille täs aalohi siin lahka. Pajal mekin le hoi tarkkilis mahtu edjeset piemmosysteemi pirra ja me moppi pistevä saakkastallan ohtas äänämin chaatsikon ja ellikon ta houtsti tan vuori pirko kvaliteetta ja tähle ta saada huoltu Sámi mahtu vuokala pohto juovama ja pohto pirkku pirra sististo alla olu peelit ma sa kuulle tiehtit. Ies
kuude prusessat, valjimat, ollislasvuotta tai julistalasvuotta, kielalaspeelit, ja tässä mehtäkkä täällä kilisvaagirasti täytyy tiedot semmoko muhtakis. Tämä maittai oudan bukta tietnellis detalja tiedu pohtsubirkku birra, ja moh pohtsu lihkaadit, ja moh pohtsuikon mennudiholomot, ja moh äänama vaihkuhit tämän pohtsui, ja tässä fasle vaihkuhus pohtsubirkui. Vaatu saamilatset arvostalle pimmo hahkama pohtsodaafus. Ja tässä kuulla arvostalla makkar pohtsuheiko nuovat ja makkar pohtsuheiko äälihit. Ja siinä päivällä pimmo ta kaipida ahte olles pohtso ahkastalla tän edjäset mahtuu vuodul. Neste pohtso valjen lääkä tarkkilis ja tehallas toima. Mä saan vaihkuihin holu päällit. Te patsaat myös studeere makkar poatsu, makkar slaatsa, sohka päälli, pohtsu luontu, makkar toimadan pohtsusle eelus, makkar ootsin tai aalsi haltata lää ja aikodat. Neste pohtsu valjama vuodun lämmit tahahman poiti poatsu lää. Ja makkar piemmuuta sahta rahkadit. Ja tämän vuodun teemme tietää, saattako ahkastalla olles pohtso piemmon. Sámi piemmosysteemi vuodoimadusas virko puhto täämille osin paikkivuodus, pirkinvuodus ja ällövuodus. Mä kuulin tämän vuodun äälähuslaagi pistevuusmuodon modellimme, mihin äsken chilikimme. Arbevirrallis virko riipatan vuokit. Nuko suovastuhtin, saalisten ja koihkatäämme ja mä huossan. Tällä vuoki mä en lähti käävähän riipati pirkkui. Tällä mä no joo. Tällä tai käävähän kuksaikki tjala, tällä houtaan antaa tistaka. Vatutaalu mahtovuodus ja ikmardusvuodus, lääkär ollislas ikmardus ja vuolkkasatsi ja muu harvostalla pohtsopirkku kvaliteetta. Ja tämän auttaista kiellä pohtia. Sama laki kuin muhtaka. Taas kuulet pohtsopirkku kvaliteetta taasit, poite hivvodat ja poitti viitodat. Ja tämän juokkaan kolmaa dimensioni. Tämä vuostas dimensioon lää poatsu ällinaka. Nuppi dimensioon lää pohtso korut. Ja kolma dimensioon lää pohtso pirku piemmun. No kaikki pät taas tämän illustrasiunni. Tällä vuostas nuppi ja kolma dimensioon. Tämän vuostas dimensioon arvostalla poatsaamillistan älli pohtso tievas. Tjaktjat ja maittai koutu talvi täällä vuoren juovahtan neste pohto. Kvaliteetta merkille tälle, ahte pohtu le tauja puuri halsihalde ja le poiti. Ja tanko pohtu le puuri halsihalde ja addamin. Tanta arvostalla pohtu kuolkas, haamis, chorvin ja mai lahtemis. Tän nuppi dimensionas tälle sahka korudis, tähän juovon pohtus. Ja tämän arvostella me kuulemme poitti ja pirkkuu mihtemät, makkar poitilää ja kokkotaslää ja makkar kvaliteetta taas tämän korutislää. Tämän kolma dimensioonas. Tämä lääkis pienmurahka tämän pirra. Ja maalistettiin te arvostella tämän pirkkuu kvaliteetta. Ja mä poitin tämän maalislää. Ja tämän arvostella tälle kovuossa pirkku ja aina kovuotsa kouttiita paatis. Vatsaamilatsa pohtsupirku arvostella, missä ei anna logu chilike kvaliteetta. Voitti taasi ei mihti tuvo senttimetrikon, mutta chilike juuhtekä kielellä skilkkurikon ja suullaan merustellaan johkikon, vaan voitti pohtsulee. Outa merkki tihti. Kofti suormas tälle toapa mi chilike makka tassi pohto korudisle. Ja mä mielte arvostalla mä voiti poatule. Justi kähtsö pehtetän
nuppi dimensiona kova ko suormei ko mihtida. Ja da merkasha ko gofti suormasle tele borbiraku. Nuppi outa merkas. Te chai hangis outa merkaa ma kuulle nyovan prosessi. Ja mohta vaiskuha pohtobirku kvaliteetti. Ko pod samlesle nyovame neste pohto. Tässä on tihto mielellä, että välillä pakkaahit pohto. Mä en ole kaalakaan jottaka, just valitaan tihte, voi pidä kuin tiimma. Just tämän pärkuhka pakkaaha, te saa ruskotit läpspoiti, tai poiti, mille jaavia pidä. Ja tämän tihte, missä mahtet, suulait tihte, mä kuhkasi aapuhit pakkaahit. Tiedä neljä kovaa, mä sitten aina pehtet. Ko bohtsole pakkan. Tele diavan joau jäi aivu. Nopi vuokki. Mä oon saattati maali bohto. Sä juova rumpun. Tele bohto koru pelohahki juvon. Mas joalit ja joaujille valton eiret. Mutta tuolji le pelohahki njaltajuvon. Oivi, tjäpet, julkki ja katsahle pitjon korua sisä. Ja tuolli chauki juvon birra. Tää huokki tuolla koruuta liekkasin, äänomaji talvet ja sämmästä tiimaata birkku ja pisuhatan rainnasin ja lämmin halki fiebriidit. Just on eikku porra birkku. Te autsuan porra pohtsu birkku. Tälle on tuorjuht alkoalmat elähusa, ton porra kvaliteetta birkku, mi vaihkuhatu tervushuhti, ja te on ahkasta lahme olles pohto, pistevä svuukin. Pohte oasis. Aiku chilik vähä, mo harbivirallis mahtu sahtaa haahka, nuota sahtaa te outtestit mahtu vuokata kait. Mun sahtan alkus muisteli, ha maiku apsaga letne pajas sieltän paatsu tallo päätäsin ja pohtsuikun. Ja tän taafus letne manna vuodareis jo ohpan paatsu tallo birra. Ja pajasjadden tänne maailmi oinnuin ikmadusain kielain, faagakielain, mii patsotuallus lää. Taas tjai hentne kokte filmaa, mulle vei olas dokumentteer harbiviirulas mahtu. Ta huostas filmaa te tjai jaha vuorasi holmus kielike muhtaga pirraa, makar muhtale ja makar daasi muhtagis läht. Ikahtsa. Ah, ikahtsa vuulus, oisko tuoda huiti ihmis. Oja täs väänjäs. No lauk täs väällä makkadalu või aalukulu viekkar täs väänjäs. Takka mille, et antahta huolka juste vaasta, juste ole vuollelis. Juste ole kits teetna ratkia tara vana jäkki. Kitta ja vahta ole tak... Tam... Tähne... Mai kohtsu vi... Skaaretta. Nuppe filmas. Te oitnit muut skoulamaanaisi saada oahpahit muun juovan tahpahuva. Tällä kehtset ja oasalastet, muun hieman mait kehtsalatet juovat. Okei, no. Tuohan on ruolemmin. Kapsahtain keisin teine sierra mahtavuoga nuko oino tämän kovusis. Tämä houttasti ollisletse mahtavuokataka, mä saa kuulle huollaisuus mahtuut meille hiedes huokatakat. Nuko topografia ja etnamitoutumerkat, paikkinamat, talhki, muohta ja tarkkatiilit, kuohtun ja vuhtin, heivähän strategi ja tarkkatiilie ja mohpirike riutatäätsi tiilin. Äänän haltsäämi, biologia, tässä fysiologia, tässä pohtsui lahtin ja lihkatäämme, eli tjaalaku, piemmosysteemat, tässä botanikka, navigasuuna, astrologia, matematiikka, ökonomia, haltsäämi, strategialis juttusäämi ja planen ja nuain.
ta mahtu voga tahki kulle nii faagirastil täge mahtu ja tarkilis kiella. Ma vuoruta juvui ha puhpuad saamme latsa mahtet ja haltu sihtei. Tanoa siis haalien vähän dikkiä, että alkaa lehtetään ohpuvalti. Me fomaa suhtit. Mainalaakin tisahtuvat arvusan harbivirullas mahtu ja doudahat dilet raamista inna. Ta vuosta suossi, mille huidaaballas podsaami pärsin, tällä tänne mahtuu fjordit polvas pulvi. Ahte vanhemmat ja äärät, kellette lahka maana tai ohpahit maanait eskuudekin toimia ja eskuudekin asit. Nuote, tadi meldeko siis turrot, te ohpet viso tai peelit. Potsaamelatsa vanhemma ulmille aalohate ohpahit maana, että saada puolelle potsaparikin. Ja nuo pirige tän äärenaamassa pirraa siis. Nuo kuten vuosikkoa, niin pitää teille huijunni, tiedä lunttaas, mikä alkaa ohpaa juovat. Nuo ohpaa, mä alkaakin johko maannalle, kohta kolme jahkaisas. Ja pista, tässä olla solmuksin. Tässä on joko saada tämmöärässä tuoriissa ja tehdä pohariissa, jos haltaisi, että ei meille ohpaa. Tän reis, kun maannalle hunnit, ja hui nuoret. Te odju sivei ole suoda. Säärävät pärräsi parkkuja. Ja säämäs ohpet ja ihmidi parkkuipokte. Juokkais pärräsis kielde lädja. Tässä outs vastaus ohpahi maana. Ja aina vuukin pajaskes maana vähkit, oudanahtit, luntolas oktavuodit, kaskanäset. Sikäl pajas sädden podzäällä husas. Läht oudella saikki, lähäänäs naa ohpun. Ja mahtuu haakkan tänne vuokin. No, että nuku tatsen teille podzäämmälis vanhemmit huidehallis maanat sädden puori podzäporikit. Ja samassa meit tänne vuokin kähteli äästädit, no harbivirullis mahtuu inouka. Ahta pissu en pad saami servolakain. Maittai ohpat odmärkä dihte universitetta da siis arbevirolla smahtule de halas. Mun lätje mielde tälle IP äla tuskan projektas. Mas miss jekar unna projektas. Mas si namma tävi projekta. Milem pad dalla nuora ke parkkaimme tainna projektin. Ja min bara kun tälle ei dokumentera harbivirulla smahtu ja jäädä halla huorasi patsaamelatsit patsa äälahusaa pirra ja äänaamatsi muohta diili pirra. Täh bara kun lei oasin ingin marja toftegraada parkkus muhtaga jaavuhis kiella. Ja lämmäh maittai oasin muu master parkkus. Jäädä halla maht maih mii takaimme tälle kakka semistruktuurilla järjallamat ja missä vähkinävun järjallan kaita, vai mille me hiedä farolaga ingimäin rahkanahten. Ja badden rustet. Me huomaimme ja järjallamme tavisamikilli ja badimme te posaakastalla mihmäin miten manjel chaalimet. Tää vuokki mofti taht äämiäl nuorit dokumenteer harbivirolla smahtu. Tää kalatti mitsi ja takar olla ikmadusa, ah mii harbivirolla smahtulee. Ja mohtan sahta ahkastal automärkä dihte tuskamis. Tahka mohti tahti ja jäihi mikki jäkär odda parakuvuoki. Moh sahta ohpat ja maina mileimä mai hui raamis. Ah makkar mahtu min maattuin lää. Mi ohpimme mai herhära tuskan metodit pirra ja jäjämme pirra ja mai etihkala spelit. Kokoskaa äära olomuje ja tuskan parkkuje. Tähle nu mielläkin tuus mun mielas ah mun mehaalin tuska hempo pahtaikis. Nubbi takkar outa merkka mas tähten badal mugi nuorelle lämmus mielde tälle tah ällu kirji. Maitti saitepe muhtum toutut. Ja nuora ta ferti mohti tahtot ja ad teitte veilu suohta asalasti takkar tuora prusheaftin. Meille arbivirulus mahtu saakka.
Da sifetti pääs lähmielde tjallimme kirjit, lähmielde digastallamin, rahkadi nähtäsiittuit, podcasti ja nuu ain, vale mielde juohkimme tiedoi arbeviirolle smahtuu pirra. Nuohpalotjat hallitet ne fomaasuhtit haastelusait, ma lähe arbeviirolle smahtuu teko takar fenomenan ja muhtan satsi joudit. Pohjat saamalaiset läkoit norkkas ja norkka haltsäämäs vaasihan, että siinä arbeviirolles mahtavuokalakat, tai hei vuoruhuvo, samalaiset kun norkka haltta huslas päälit vuoruhi tiedolles mahtavuokalakat. Voiko lenu, että pohjat saamalaiset mahtu ja kiellä, ja vaihkohan pisuhit saami pohjatoilu, pistäväs vuoda tuhaihin ja kihtsalla. Ja niin haltaisuva pohjatoilu. Igal edes mahtu ja kiellä mieltä, mutta paitsa arjema ilmi ihmadusa ja mahtui huolui. Tahtsaa jaha, että emme alma mahtu vuolut ja mahtu vuokalaka hei valdo tuohtan nasuunnallis haltaisen vuokalakain. Oda märkä dihte, ahtelas pimmo haltta säämis. Tahkaksi heivihuvu nuu ahtelas vuhtivalta arbeviirulas mahtu. Ja tehdä arbeviirulas pimmoit, vaiht rahkadit. Oda märkä dihte sertifiseeri pohtopilkko kalvoit. Ja tohko pimmo märkä niitä. Vai tain mahtu vuokalakain, voi tehdä lyhtsä teko sämmä tässä asetut. Tänne lääke hoitehallas ahtelas Kähtä kalka pehti shadda pohtaikki jodi häikkiht. Ahti tisses tjelaka strategia mo adju arbeviirulos mahtu tohki huuvat ja valto mielde määrä lusain. Olu kiihtu mun noasissa.